Oikein hyvää perjantaita Kyläradiosta. 3. kerta jotain sanoo. Hello Rei, tervetuloa kesäkuun Kyläradioon. Ai et, kääriä ei voi kuunnella. Tämä on hyvä huonolla biisi. päällä. Tosi hyvä biisi. Just mietittiin silloin, kun se oli Melodifestivaali, niin luulajan osakilpailu tai jotain vastaavaa. Niin tuumattiin vaan, että voi että kun se olisi ollut Suomen Euroviisi. Ja sä tämän niin tartutit munkin levylautaselle. Niin, kunnia kuuluu kyllä ihan kotia. Tytöille terveisiä, kiitos Korvamadosta. Noniin. Hei, tervetuloa taas Kyläradioon. Meillä näyttää olevan ihan jopa useampi kuuntelija linjan takana. Tervetuloa kevätkauden viimeiseen lähetykseen. Eikö se voi näin niin kuin ajatella? Nyt, varsinkin kelien perusteella ei voi puhua millään ihan keskikesähoelteista. Äkkiä meni kuukausi. Ihan hullua kyllä. Tosi joutuin. Meillä on ollut aikamoinen hässäkkä kannuksessa niin kuukauden aikana. Paljon Oulunkyläläisiä on käynyt kylässä. Joo, viimeksi oli ne uran ihmiset oli vieraina, niin olihan sitä, siis se junnuleiri varsinkin, niin olihan tuossa säpinää. Mekin asutaan siinä Takolossa niin likellä sitä tätä Tekonurmikenttää, että oli siis ihan älytön lössi koko ajan. Joo, mä kävin oikein niin marketissa kahtomassa sitä ihmispilinä. Mutta ja sitten oli se, lauantaina oli tämä uran miesten peli, niin olihan se mahtava olla kahtomassa matsia, kun oli oikein kunnolla väkiä. Oli sellainen markkinameininki. Ja sitten kun vielä pojat pelasi niin hyvin, ensimmäinen 3 pisteen voitto. Isosti pisteet siitä. Sitten on juhlittu. Onnea kaikille ylioppilaille. Yksin juhliin pääsin itsekin osallistumaan. Onnea ylioppilaille ja onnea kaikille, jotka on saanut jonkunlaisen koulupaikan. Se on aina iso asia itse kullakin. Ja onnea meidän Jomppe, 60V, Silver Fox, vielä kerran. Kiitos. Ei kun mitä se oli, 42? Jotain sellaista, oikea vastaus 42. Kyllä. Kiitos, vuodet vierii. Ihminen viisastuu ajoittain. Herra 47, eikö se ollut se yksi hahmo? Mitä teit Jukka juhannuksena? Juhannuksena, yleensä ollaan juhannusmökillä. Me saatiin nyt juhannusperjantaina vaihtari. Meillä on tänä kesänä siellä erilainen kesä. Että meillä on ensin kuukauden sellainen tsekkiläinen likka meillä kotosalla ja sitten meiltä lähtee likka sinne Tsekkiin perheeseen kuukaudeksi. Ajateltiin, että kun se tulee juhannusperjantaina, niin ehkä se ajatellaan, että se saapuu uuteen maahan, uuteen kulttuuriin, uuteen perheeseen, niin ehkä me ei tehdä sitä tälle tulijalle, että lähdetään ensimmäisenä mökille, viedään se suomalaiseen saunaan, että joo, kaikki täällä on aina alasti. Otetaan koivuvihteen, ruvetaan iskee selkeä. Niin ja nyt oli sitten vielä se 3 astetta lämmintä. Niin, joo. Kelien puolesta on ollut kurja aloitus tälle vaihtarille, mutta muuten meni ihan mukavasti. Oltiin ihan vain kotosalla, saunottiin, paljoiltiin, käytiin vähän Korpelässä grillaamassa lihaa ja sillä normaalisti. Mites teillä? No, mähän olen puhunut hetken aikaa tästä sähkökäyttöisestä moottorisahasta, koska naisena se, että napista joku lähtee käyntiin, niin se kiehtoo. Ja nyt kävi niin, että yhdessä nimeltä mainitsemattomassa paikallisessa rengasliikkeessä, joka myy myös sahoja, niin hyvä kannuslaiset, niin erittäin hyvä nimeltä mainitsematon myyjä katto tiedustelun hinnasta, niin lehtipuhaltimen hinnan. Ja sain sitten erittäin hyvän tarjouksen siitä ja ostin mä pois sen sähkömoottorisahan. Ja se oli loistava. Eli puutöitä saaressa. Ei paljon sen parempaa voi. Ruumiillista työtä. Ihan oikeita töitä. Joo. Tunsi elämänsä. Niin. Me täällä virastolla vaan mielikuvitellaan näistä oikeista töistä. Joo, mutta jotenkin tuossa ennen lähetystä tuumasin, että mitä jännittää, vaikka on jo 3. kerta. Aina vain. Mutta eiköhän tämä lähetys tästä lähde sujumaan. Meille tulee tänään tuolta Keski-Pohjanmaan yrittäjien
toimitusjohtaja Anna Kotamäki tuosta naapurista Lampilta. Anna on tuossa sikarihuoneen lasien takana jo oottelemassa malttamattomana. Joo, me ollaan aamupäivä käyty Annan kanssa kiertämässä vähän paikallisia yrityksiä. Ja nyt sitten päästään radio vielä raataa. Joo. Ja sittenhän meillä on toinenkin kunnia-arvoisa vieras paikkakuntalainen yrittäjä, sellainen, en tiedä, onko koskaan kuullut tällaista, kun Ronkaisen Jorma tekee kaikenlaisia yritystöitä, harjoittelee yrittämistä. Niin Jompe on lupautunut tänne toiseksi yrittäjän vieraaksi. Se on kyllä kiva. Se on kyllä ihana tyyppi. Se on kuulemma kovaa puhumaan, että pitää varmaan rajata karvan verran. Joo, mutta tästä rakentuu tämän päivän radiolähetys. Siirrytään seuraavaksi saunaan. Ismo Alanko. Tämä oli siis tosi lempparibiisi pojalleni Rasmukselle, silloin kun Rasmus on ollut 8. Terkkuja Rasmukselle. Terkkuja. Joo. Mulla on Ismo Alankoon sellainen vihasuhde. Älä. Tämä juontaa juurensa lukioaikaan. Mä olin useampana kesänä tuolla Kaustisella festareiden aikaan pizzeriassa töissä ja Ismo Alanko oli porukkansa kanssa kerran syömässä sitä. Kohteli nuorta epäasiallisesti, niin siitä on jäänyt sellainen fiilis, että Voi ei. en voi kuunnella. No joo, no se on hyvä selitys. Joo. Mutta ei se mitään, se on varmasti kasvanut siitä ihmisenä. Niin, me kaikki. Niin, 90-luvun lopulta. Kaikkia varmaan kiinnostaa tosi paljon tietää, että miten yrityskannuksella menee. Niin nyt tämmöistä asiasisältöä, mitä oli joku toivonut. Joo. Lukuja hieman. Joo. Kerrataan ihan ensimmäisenä asukasluku. Nythän on niin, että viimeiset 1,5 vuotta meillä trendi on kääntynyt ihan eri suuntaan, mitä se on ollut viimeisen 20 vuotta. Et syystä tai toisesta asukasluku on tällä hetkellä plussalla nyt jo viimeisen 1,5 vuotta, että nyt innokkaasti tässä odotellaan, että milloin tulee seuraavat luvut, että nähdään miltä se näyttää tähän kesää kohti. Ja samaten nuo meidän työllisten määrähän ei ole tippunut sitä mihinkään 10 vuoteen. Ne on sellaisia kertausluontoisia asioita, joista on tajettu joka ikinen radiolähetyksen hehkuttaa. Mutta siis sitä ei nyt muistettu tietenkään tarkistaa, että mikä se päivän asukasluku on, mutta jos... Joo, eilen sitä ei ollut vielä. 5275 oli viimeisin. Ja sitten meillähän on molemmilla tämmöiset omat ajatukset, koska ajatus on ensimmäinen teko, että mitä se voisi täydellisimmillään olla. Ja mulla on se tasan 6 tonnia. Ehkä se, ja sulla oli joku vähän... Minusta 6700 kuulostaa jostain syystä hirveän hyvältä luvulta. Olkoon. Ensimmäinen asia on, että kuitenkin oltaisiin pikkusen plussalla koko ajan. Että kaupunki tästä kehittyisi pikkuhiljaa. Meistä ei tarvitse tulla mikään metropoli, eikä meistä tulekaan koskaan metropolia. Meidän ei tarvitse yrittää olla joku muu, mitä me ollaan. Joo, tällainen kyläkokoinen kaupunki on justiin hyvä. Niin, ja kaikki aktiiviset syrjäytyjät muuttaa pois sitten, jos mennään siihen, ketä jää. Joo. No. Ulkopuolista rahaa, muistatko? Muistan. Sen mä oikein tarkistin. Ulkopuolista rahaa, tämä on yksi asia, mikä on tietysti meidän olemassaolon päätarkoitus, tai näin me se itse nähdään. Että mitä enemmän niitä ulkopuolisia euroja saadaan kelkottua kannukseen, olkoon se sitten kannuksen yrityksille tai yhdistyksille tai käytännössä mikä tahansa taho, jolle me saadaan hommattua sitä ulkopuolista rahoitusta elyltä tai EUlta suoraan tai jostain säätiöistä tai mistä hyvänsä, niin sillä ne pyörät pyörii ja isonee pikkuhiljaa. Niin nyt kun katsotaan tilastoja, vaikka jos verrataan sieltä vuodesta 2022 lähtein, kun tämä polkastiin uudestaan käyntiin, niin silloin meillä oli EU-rahoja vuoden aikana yhteensä 90 tonnia suurin piirtein. Seuraavana vuonna 2023 350 000 euroa. Viime vuonna päästiin melkein 800 000 euroa ja tänä vuonna nyt sitten tämän ensimmäisen puolen vuoden aikana ollaan tuossa 400 000 eurossa. Eli nämä on sellaisia
numeroita, joista on tehty päätös viimeisen puolen vuoden aikana. Eli joo, ja isoja juttuja on tulossa vielä kyllä. Ollaan saatu nimenomaan päätös sieltä rahoittajalta, että tämmöinen asia saa rahoitusta. Ja yrityspuolella se tarkoittaa sitä, että me ollaan, jos viime vuonna saatiin koko vuoden aikana tällainen reipas 500 000 euroa eri yritysten hankkeisiin, niin tänä vuonna se luku on jo lähes 400 000. Tämä on se syy, minkä takia nyt esimerkiksi Itäniemen Elina, jota tässä ollaan hehkuttu täällä ja vähän tuolla somessa, että löydettiin aivan loistava uusi ihminen ja resurssi ja henkilö tukee tätä nimenomaan tätä rahoitus- ja hankepuolta hakemaan meille kaikille lisää rahaa. Niin se on se, mitä Elinan päätehtävä tulevaisuudessa on. Otetaan Elina tulee tänään tuonne yrittäjän afterworkiin. Joo, siellä pääsee treffaamaan. 16.30. Kyllä. Kahvibaari. Kyllä. Be there. Joo. Ja jos nyt joku miettii, että mitä yrityskannus tekee tämän Kyläradion lisäksi, niin tämä on niinku se mittari, miten tätä meidän toimintaa niinku ruoditaan, että paljonko niitä euroja tulee verraten siihen, mitä meihin on sijoitettu. Mutta sen niinku puhtaan rahan lisäksi, niin sehän on yksi mikä kuuluu meille, on puhas elinkeinomarkkinointi ja yleensäkin niin markkinoinnin puolen kehittäminen tässä kylässä. Eli kaikki, millä saadaan meistä mielikuvaa maailmalle, missä meidän kannusta saadaan näkyville, saadaan niin kuin positiivista mielikuvaa, mitä täällä tapahtuu, mitä täällä säpinöijään tai touhataan, niin se mielikuva on sitä, mitä kannattaa toistaa ja toistaa ja toistaa, koska sitten meistä tulee sellainen olo, että tänne kannattaa tulla ja täällä kannattaa yrittää, tänne kannattaa muuttaa asuun ja täällä on kiva olla. Joo, Kyläradio osa sitä. Jää nähtäväksi, mutta tilanne on onko se osa sitä vai niin. Toimiiko se päinvastoin? Mutta tavoitteet on siellä lisää asukkaita ja tilanne on se, että kaikkea pitää kokeilla. Niin, kyllä, joo. Mitäs muuta? Uusia yrittäjiä, niitä, jos ajatellaan viimeiset 3 vuotta, niin Kannuksessa on koko ajan perustetaan enemmän yrityksiä kuin mitä niitä laitetaan kiinni. Et meillä on 3 vuoden trendi on suurin piirtein reipas 20% on enemmän uusia yrityksiä kuin mitä niitä on lopetettu. Ja niistä, mitä on lopetettu, niin niistä valtaosa on ollut sellaisia, jotka on ollut jo muutenkin pöytälaatikkofirmoja tai loppumassa. Mutta näitä uusia innokkaita yrittäjiä on niin kuin kaikissa ikäluokissa, mikä on ollut hirveän mukava. Joo, ja Noora on taas sitten siinä ekspertti näiden uusien yrittäjien. Yritän edes vähän. Mitä te teette? Kun sulle tulee uusi yrittäjä, joka miettii, että nyt mä haluaisin pistää tällaisen touhun pystyyn, niin mitä sitten me mietitään, että mistä se raha tulee. Se on niinku, konkretia on sitä. Ensin mietitään, että mitä kaikkea osaamista on ja miten sitä voi muuttaa rahaksi ja mitä tarvii investoida, että se on mahdollista. Ja sitten tietysti heti ruvetaan miettimään, että mistä siihen saisi sitä ulkopuolista rahaa, ettei tarvitsisi omaa pussia kaivaa. Siinä se lyhykäisyys. Joo. Mennäänkö biisiin? Se on mun. Joo, se on sun. Haluatko sä kertoa siitä jotain? Ihan ennen kuin kerrot, niin tiedoksi Annalle sinne ikkunan taate, että me tullaan ihan kohta noutamaan sua. Joo, yksi lempiartistejani LP ja Girls Go Wild. Hyvä vistaus. Tervetuloa Anna Kotamäki. Kiitos paljon. Sä oot tämmönen niinku useammassa roolissa nyt. Sä oot Keski-Pohjanmaan yrittäjien toimitusjohtaja, sitten sarjayrittäjä, Joo. sitten sä oot tehnyt yrityskauppoja ja alkutuottaja ja paluumuuttaja tietty. Joo. Joo. Hei, kaikki paluumuuttajat käsi ylös nyt. Hyvä me. Ihanaa, kun tulit. Me ollaan saatu tässä aamupäivä viettää kahdestaan. Ja, no ei ihan kahdestaan. Lounalla käytiin niin, että oli Jussi ja Jukka. Mutta se voi laskea, että olette melkein niin kahdestaan.
miehet on tässä niin statisteja. Kyllä. Mutta on ollut kyllä tosi kiva. Oh. Joo. Niin ja ihana, kun uskalsit lähteä tällaiseen Totta kai. live-radiolähetykseen. Ilman muuta. Mutta kerro vähän sun tarinasta, varsinkin siitä, että mitä siellä maailmalla tapahtui ja miten sä päädyit takaisin. Joo, mä yleensä aina sanon, että mä oon niin Keski-Pohjanmaan kasvatti, että mä oon niin Sievis syntynyt ja Toholamilla on asunut lapsuuden ja tietysti peruskouluajan. Ja mä oon täällä Kannuksessa käynyt lukion ja sitten Keski-Pohjanmaan ammattikorkeakoululta Centrialta valmistunut tradenomiksi ja tein siinä niin puolet opinnoista Sveitsissä sitten ja sitten lähdin Turkuun ja 18 vuotta viihdyin siellä ja sitten toi miehen ja lapset sieltä Toholamille ja nyt kotiutunut tänne sitten takaisin. Ja jotenkin ehkä, tämä oli muuten hauskaa, kun sä sanoit, että sarjayrittäjä. En ole koskaan ajatellut, että on sarjayrittäjä. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun nyt semmoinenkin titteli laitettiin. Mutta se kyllä itse asiassa pitää paikkansa, että kyllähän se yrittäjyys on niin kuin mun elämää niin kuin määrittänyt oikeastaan aina, kun on kuitenkin niin kuin vanhemmat on ollut yrittäjiä. Ja meillä on se maatila ollut siitä asti, kun mä oon ollut 7-vuotias. Ja mä oon ollut 11, kun mä oon perustanut ensimmäisen yrityksen. Mikä se oli? Aivan. Mulla oli tämmöinen niin kuin leivontayritys, että mä siis tein perjantaisin koulun jälkeen aloitin leipomaan ja sitten mä menin lauantaina niitä myymään. Ja lauantai-aamuna aina aloitin aikaisin ja sitten menin myymään niitä Toholamille S-Marketin pihalle. Ja 4 kautta sitten mulla oli välillä itse kasvatettuja porkkanoita ja perunoita ja muita siinä kyliessä. Joo, kuinka moni on harrastanut 4H suoramyyntiyrittäjyyttä käsilös? Joo, kyllä. Me ei nyt Jompen kanssa kuuluttu joukkoon. Joo, mutta nyt sitten tosiaan mä joskus oli elämänvaihe, että mä ajattelin, että mä en koskaan mene naimisiin ja oli biologinen fakta, että mä en koskaan saa lapsia ja sitten mä sanoin, että musta ei ainakaan tule yrittäjä. ja nyt tosiaan olen sitten onnellisesti naimisissa jo pidemmän aikaa 2 lapsen äiti ja yrittäjä jo kuinka monennessa yrityksessä. No mitäs muuta sä oot sanonut, että sä et koskaan tee? No mä en ehkä sano niin nyt. Lähtisikö sä meidän kanssa mukaan semmoiseen kimppalottoon? Aina. Joo, kyllä. Joo. Mutta siis tietyllä tavalla niinkö semmoisen, miten mä nyt sanon, semmoisen koukauksen käynyt tuolla maailmalla ja nyt saanut tässä olla. Ja tietysti mun täytyy sanoa, että oli aivan upeata päästä tämmöiselle näköalapaikalle, mitä Keski-Pohjanmaan yrittäjät mulle tarjoaa. Että koen, että tietyllä tavalla se oma yrittäjyystausta siinä antaa niitä eväitä tosi paljon siihen, mutta sitten toisaalta kun on käynyt myös tuolla maailmalla ja ollut mukana, niin kuin saanut olla Turussakin kun asuin, niin on saanut olla mukana niin kuin kaupungin kehityksessä ja kauppakamarin ja elinkeinopolitiikan valiokunnissa ja tällaisilla niin kuin paikoilla, niin on ollut niin kuin hieno tulla sillä lailla tähän työhön ja on niin kuin jotenkin niin kuin tosi valtavan innoissani siitä työstä, mitä saa tehdä. Ja sitten kun kotona on se lypsykarjatila, niin kyllä tässä niin kuin pysyy aika tiivisti saappaat jalassa ja jalat maassa. Kädet pysyy savessa. Kyllä, vahvasti. tai jossain muussa kuin savessa. Mutta... Joo, just näin. No kun sä oot kulkenut kuitenkin maailmalla vähän muuallakin kuin tässä Keski-Pohjanmaalla, niin jos ajatellaan, eilen tuli viimeisin tällainen työllisyysraportti, missä oli jaettu Suomi 3 värillä. Oli siniset kunnat, jotka oli top 100, pienin työttömyysaste, harmaat ja punaiset. Niin jos ajatellaan Keski-Pohjanmaata, ei meillä ensimmäistäkään punaista ollut siellä. Ei. Meillä oli iso osa oli sinistä, vähintään harmaata. Me ollaan siellä, Kannus oli top 100 listalla sinisenä. Yes. Hyvä. Ja meidän alueelta taisi olla Lestijärvi oli tällä hetkellä siellä 11 Kyllä. eilen. Mistä tämä johtuu? Miksi Keski-Pohjanmaalla menee tällä hetkellä verrattain hyvin, kun vertaa melkein mihinkä tahansa Suomen maassa? Mä oon tuonut tämän niin kuin monessa niin kuin, yhteydessä esille ja se ehkä mitä me emme täällä itse näe
niin on tämän alueen niin kuin ainutlaatuisuus. Mulla oli ilo ja kunnia muutama viikko sitten pitää Keski-Pohjanmaan, Sentria ammattikorkeakoulun päätösjuhlassa alumnin puheenvuoro ja sanoin siinä silloin niin kuin valmistuville nuorille, että tämä on oikeasti sellainen alue, missä susta voi tulla niin kuin mitä vaan. Sähän voit käytännössä valita sun työt, mitä sä täällä teet. Et me ollaan niin kuin Euroopankin mittakaavassa sillä lailla ainutlaatuinen alue, että täällä on niin kuin, täältä löytyy niin kuin kaikki mahdolliset toimialat. Että meillä on täällä kemianteollisuutta, alkutuotantoa, meillä on niin kuin vaikka mitä täällä. Että tietyllä tavalla sen elinkeinoelämän monipuolisuus on niin kattava, että vaikka jonkun työn niin kuin, ja toimialan niin kuin, työt vähenisikin, niin sulla on niin kuin, tavallaan niin kuin reitti jonnekin muualle. Ja tavallaan se, mistä ei pidetä ääntä, niin on se, että Keski-Pohjanmaan maakunta oli kaikista Suomen maakunnista ainoa, jonka vienti kasvoi viime vuonna. Meillä on, niin kuin, että täältä lähtee tavaraa ulospäin. Kokkolan satama oli Suomen yrittäjien elinvoimabarometrin mukaan niin elinvoimaisin satama kaikista satamista Suomessa. Joo, meillä on niin kuin paljon tällaisia tekijöitä, mitkä täällä on. Et tämähän on, niin kuin, mä oon niin kuin monelle verrannut, että Keski-Pohjanmaa on vähän niin kuin, kun sä menet mehtään, niin se on muurahaispesiä. Nehän on kauhean vaatimattomia ulospäin. Mutta sitten kun sä menet lähelle, niin sehän niinku kuhisee elämää. Ja se, siinä muurahaispesiä. Tätä vertaista me ennen kuullut. Joo, kyllä. Joo, miksei. Tämähän niinku siis, eihän tää niinku hyvä esimerkki, kun mulla on ollut ilo kiertää niinku meidän paikallisyhdistyksiä ympäri meidän toimialuetta, kun toimitaan 3 maakunnan alueella, niin tietyllä tavalla täällähän on niin sellainen, että mä juttelen jonkun kanssa, istun lounaalla ja palaverissa, niin kuin vaikka te äskenkin kun mekin syötiin, niin joku idea tulee, niin meillä on jo kalenteri, että milloin me lähdetään viemään tätä eteenpäin. Eikä se ole semmoista, että katsellaan. Mutta jos tulee hyvä idea, niin miksei sitä tehdä vaikka heti? No tätä. Miksi se pitää laittaa? No kuule, ei nuo kuule ne tuolla etelässä ymmärrä semmoista ajatusta. Tuumailu kielletty. Joo. Mutta tämä niin kuin monipuolisuus, niin kuin sanoit, niin varsinkin tässä ajassa, kun maailmalla mylläretään ja tuosta itänaapurista ei aina tiedä, että mitä siellä tapahtuu. Niin kyllä se omavaraisuus on niin kuin tosi tärkeä asia. Ja mä tykkään aina puhua, että alkutuotannon puolesta kansan maatalon poikana, niin se on sellainen asia, mikä tässä kohtaa korona pelasi meidän pussiin, että se ymmärrys siitä, miten tärkeää se omavaraisuus ja huoltovarmuus on, niin jos jotain hyvää siitä seurasi, niin tämä. Kyllä. Se on kaikille tahoille selvä. Just tämä, ja siis mä oon niin kuin sanonut sitä, me oltiin siivousalan yrittäjiä, kun korona tuli, ja voin sanoa, että ei ollut helppoa kirjoittaa lomautuslappuja työntekijöille ja pistää puolet väestä hetkeksi hyllylle. Ja varsinkin kun sä tiedät ja tunnet heidän perheet ja lapset ja nimeltä ja kaikkea muuta. Siinä samaan aikaan niin meillä oli niin pienet lapset ja nehän tuli tänne sitten mummolaan, että mun äiti ja isä otti lapset sinne ja he vietti ja poika ilmoitti sen jälkeen, että mä muuten muuton mummolaan. Niinhän se muutenkin joo. Mutta tavallaan niin just se, että sinä aikana niin faktahan on se, että meidän kaupasta loppui muutakin kuin vessapaperi. Tietyllä tavalla ne hyllyt ammotti tyhjyyttään siellä ja kyllä mä mun niin miehen kanssa me oltiin jo pidemmän aikaa pohdittu sitä, että me halutaan niin kuin lähteä etsimään niin kuin tilaa tai niin kuin omakotitaloa ja vähän lääniä ympärille, että voidaan niin kuin ja edistää omavaraisuutta, että ei me siinä kerrostalo 3 parvekkeella niin kuin kovin pitkälle perunaa ja tomaattia niin kuin meidän perheen tarpeisiin viljellä. Ja sitten yksi asia johti toiseen meistä tuli kyllä lypsykarjatilallisia. Mutta tietyllä tavalla se, että oliko lypsykarjatilan isännyys vaikka minun kaupunkilaisen miehen niin se ensimmäinen unelma tai tietyllä tavalla niin kuitenkin kun on nähnyt sen niin lypsykarjatilallisen arjen raakuuden ja meidän alkutuotannon tilan niin kuin jo useamman
niin kuin siitä vierestä, niin oliko se niin kuin tavallaan, että tämä on nyt se unelma, mitä me lähdetään tekemään, niin välttämättä ei. Mutta kyllä meidän niin kuin esimerkiksi tässä valinnassa, niin ihan se tavallaan tämä realismi nimenomaan oli se niin kuin primusmoottori, että me halutaan, että meille ja meidän lapsille on tulevaisuudessakin ruokaa. On hyvä asua täällä kylillä. Kyläalueella. Keskellä ei mitään. Niin, kyllä. Päästetään kohta Jomppekin ääneen. Me pyydettiin sulta yksi toivebiisi. Se on, jos voi sanoa perinteeksi 3. lähetyksen kohdalla mitään, mutta perinne. Perinne. Kaikilta vierailta toivotaan tai pyydetään toivebiisi. Kyllä. Mikä kappale ja miksi? No, kun me ollaan Kyläradiossa ja mäkin olen tällainen paluumuuttaja, niin valitsin Olli Halosen Kylä keskellä ei mitään. Tämä on myös minun tyttäreni lempibändi tällä hetkellä ja me ollaan paljon kuunneltu Olli Halosta. Mä nyt en voi sanoa, että Toholampi olisi niin kuin keskellä ei mitään ja on meillä siellä muutakin kuin bensa-asema, mutta tietyllä tavalla niin kuin, siihen biisiin kiteytyy se semmoinen niin kuin maalaisuuden yhteisöllisyys, mikä on mun mielestä semmoinen meidän myös niin kuin hyvä vientituote niin maan sisäisestikin. Ja tavallaan siinä ajatuksessa, että se yhteisö on tiiviimpi täällä maaseudulla ja se omalla tavallaan kantaa. Ja se on niin kuin meille ollut tosi tärkeä tekijä, kun meidät on ikään kuin, me on niin kuin tietyllä tavalla saatu kokea se, että on ollut hyvä solahtaa tänne takaisin. Mahtavaa. Kiitos Anni. Se oli hyvä biisi. Sitten seuraavaksi päästämme kaikista varoituksista huolimatta ääneen meidän oman Silver Fox Jomppe Ronkainen. Kysymys. Mikä sut sai aikanaan lähtemään yrittäjäksi? Joo, koitan tiivistää. Siis mulla ei ole niin kuin suvussa, lähisuvussa tai perheessä tämmöistä yrittäjätaustaa. Ja jos sanotaan 15 vuotta sitten joku olisi kristallipallosta katsonut asian mystisesti ja ilmoittanut, että se on Jomppe niin, että susta tulee yrittäjä, niin mä olisin niin tämä vade retro, että ei pidä paikkansa. Mutta joo, siis harrastuksen kautta. Että 2015 sain ensimmäisen dronen ja 2016 leikin vuoden sille ja sitten 2016 semmoisen oikein 4K-tasosta videota kuvaavan dronen ja leikin. Ja kun mä somessa on aktiivinen, niin sitten rupesi tulemaan mielenkiintoisia yhteydenottoja. Pääsin kuvaamaan mielenkiintoisia juttuja. Kysyttiin, mitä tämä maksaa. Olin siihen aikaan ammattikorkeakoulussa lehtorina. Totesin, että ei tämä mitään maksa. Oli mahtavaa päästä kuvaa tällaista tai tuollaista paikkaa. Sitten syttyi lamppu, että no, jos perustaa yrityksen, niin sittenhän voi sitten jonkun niin kuin laskun kirjoittaa. Ja näin sitten Annen kanssa, vaimoni kanssa, niin perustimme OnLähde-nimisen yrityksen syyskuussa 2016. Se on polku yrittäjyyteen lyhyesti. Joo, se on aika sellainen tavanomainen myöskin. Ja sekin on hyvin tuttua, että se laskuttaminen voi olla se kaikista vaikein rasti. Sä oot Kannuksen yrittäjissä mukana, ootko ollut pitkään? Kun me muutettiin Kannukseen 2017 Mikkelistä, niin aika moneen yhdistykseen pyydettiin mukaan ja mies, joka ei osannut sanoa ei, päätyi aika moneen yhdistykseen mukaan. Ja muun muassa Kannuksen yrittäjiin ehkä 2018, jos en vielä 2017, en muista tarkkaan, mutta sanokaamme 6-7 vuotta varmaan ainakin sitten luokkaa. Kysymys oikeastaan molemmille. Niin, mitä te koette, että yrittäjäjärjestö itsessään, niin kuin Keski-Pohjanmaan yrittäjät tai Suomen yrittäjät tai Kannuksen yrittäjät, mitä se käytännössä tarjoaa yrittäjille tänä päivänä? Miten te se itse koette? No, näin yrittäjäjärjestön työntekijänä, niin mulla varmaan pitää olla joku tietty hissipuhe tähän, mutta mä ajattelen niin, että järjestöjen niin kuin yksi tärkein tehtävä ylipäätään on olla se verkosto.
Et tavallaan, että että se kutsuu samanhenkisiä ihmisiä yhteen ja siinä syntyy aina jotain. Ja kun yrittäjiä laitetaan yhteen, niin mä oon niin kuin nähnyt tässä niin paljon, että siitä voi syntyä mitä vaan ja se yleensä se hyvä moninkertaistuu sitä kautta. Mutta totta kai täytyy muistaa, että ihan Suomen yrittäjät ja yrittäjäjärjestö ylipäätään, niin mehän ollaan niin kuin Suomen suurin edunvalvontajärjestö. Että tietyllä tavalla se, että mä esimerkiksi sanon, kun multa kysytään usein, että mitä sä teet työksesi. Mä menen sinne, minne meidän yrittäjien aika ei riitä. Vaikutan niin kuin kunnallisella ja maakunnallisella tasolla esimerkiksi hyvinvointialueet, että ne huomioi yrittäjiä toimissaan ja työssään ja muussa. Verkosto, edunvalvonta ja sitten tietyllä tavalla mä ajattelen myös, että me yrittäjäjärjestönä, mun jotenkin toive on se, että tällä alueella me voitaisiin olla myös sen niin kuin yrittäjän työyhteisö. Tiedätkö se, mihin se voi tulla vähän puhaltamaan ja niin kuin vertaistu. Niin. Olkapää. Niin. Minkälaisena olkapäänä sä koet yrittäjien järjestön? Jomppi. Mukavana olkapäänä. Joo, pitkälti monta asiaa allekirjoitan, mitä Anna tuossa totesi. Paikallisyhdistyksen näkökulmasta niin varmaan korostuu se yhteisöllisyys ja paikallisten tapahtumien järjestäminen. Mainos, huomenna Kannuksen kesäpäivä, Mäkelä on meillä ohjelmassa monenlaista. Tervetuloa. Verkostoituminen, minkä mainitsit, joo, yhdessä ideointi. Haaste on, niin kuin monessa muussakin yhdistyksessä, paikallisyhdistystasolla, että kun on niitä niin kuin aktiivisia toimijoita, sitten se on aika pieni porukka, jotka sitten järjestää. Ideoita on, mutta sitten, että kuka tekee, niin sitten on vähän hiljaisempaa monesti. Meillä on hyvä ydinporukka hallituksessa ja se, mitä sillä noin 5 hengen porukalla saadaan aikaan, niin se on ihan hyvä ponnistus. Mutta riveihin mahtuu. Riveihin mahtuu. Joo, se on varmaan se ikuisuuskysymys ja nyt varmaan tässäkin. Ja mekin tietysti Yrityskannuksen puolesta hirveästi toivottaisiin, että niitä aktiiveja löytyisi sinne paikallistasollekin lisää ja järjestöön niin, että meillä olisi sellainen tosi aktiivinen työpari, kenen kanssa kehittää tätä koko omaa aluetta. Toki mä tähän jo sitten vähän ideaa mietitty ja vähän koeponnistettu sitä tuolla Menomonon afterworkeillä. Noora. Miten olisi semmoinen risteily? Joo. Päivän risteily, ja mä oon onneksi kysynyt jo tarjouksen. No niin, mahtavaa. Niin, jos mentäisiin yhdessä, nimenomaan tämmöinen yrittäjien risteily ja lähtö Kannuksesta ja paluu illalla Kannukseen Vaasalainilla. Joo. Yes, se oli lupaus. Se on nauhalla. Tiedotetaan sitten tuonne vaan. Kyllä. Koska me tiedetään, että on paljon hyviä, sellaisia aktiivisia yrittäjiä paljon, ja varsinkin niitä uusia yrittäjiä, joille tekisi tosi paljon hyvää, että ne myöskin saisi sitä vertaistukea. Koska on paljon sellaisia, jotka on samassa vaiheessa oma yrittäjäuransa kanssa, niin se, että pääsisi pikkusen pallottelemaan. Joo, ja sitten se, mikä mun mielestä on niin tämän alueen vahvuus, että niin tänäänkin kun oli ilo käydä näillä niin yritysvierailulla, niin siinähän tehdään niin alueellisten toimijoiden kanssa tosi tiivistä yhteistyötä. Niin se, että tavallaan sä pääset sitä yhteistyötä ja keskustelua virittää, että sun ei ole pakko olla siinä ruuvaamassa ja vääntämässä yhdessä siinä työssä, vaan että sä voit oikeasti olla tavallaan siitä työpaikan ulkopuolelta. Se yhteys siinä vahvistuu ja täällä tavallaan, kun tämähän on semmoista, täällä yrittäjillä, kun mä juttelen, niin niillähän on tosi luovia ideoita ja kaikkea muita ja syntyy uudenlaisia verkostoja ja innovaatiot ja muut, niin nehän syntyy yleensä semmoisessa luovassa tilassa, joka vaatii omanlaistaan rentoutta ja muuta. Ja sitä mä jotenkin toivon, että me pystytään myös ihan aluetasolla tuomaan yrittäjiä yhteen ja olemaan semmoisissa rennoissa tunnelmissa. Vink huomenna illalla, mä oon muuten päivällä siellä, huomenna siellä Mäkiraunmäellä. Ja sitten illallahan on siis Keski-Pohjanmaan yrittäjät ja Toholmin yrittäjät, jos päivällä Keski-Pohjanmaan yrittäjät ja Kannuksen yrittäjät on
Mäkiraumäellä, niin illalla sitten jalalla Koreasta ja tanssimaan Toholommille, että Yes. yrittäjä tarjoaa yhteistyössä kumppaneiden kanssa niin ilmaiset lavatanssit, että Se on ihan sinne mahtavaa. pääsee. Kuka siellä on? Siellä on Harjolaksi. No niin. Ja saadaan siis erittäin kovatasosta musiikkia, koska he on Finlandersin Joo. entisiä soittajia ja Arto Nuutio siellä sitten tanssittaa. Huippu. Ai, mahtavaa. Mutta tavallaan niin sitä nimenomaan mun mielestä semmoista niin luovuutta ja sitä yhteentuomista ja rentoutta ja näin, niin mun mielestä aivan loistava idea. Olen messissä yrittäjäristeillä. Mahtavaa. Joo. No niin. Meillä kello rientää, niin varmaan rientää. pakko lopetella, että päästään afterworkeille. Mutta Jomppella on tarina ennen biisiä. Tämä on semmoinen, että me otetaan sitten tavoitteeksi seuraavaan lähetykseen, mutta mikä on seuraava biisi ja miksi? Mikä on sinun toivebiisi? Joo. Yrittäjillä ja ihmisillä pitää olla oma voimabiisi. Ja mä en ollut tällaisesta niin kuin voimalaulukonseptista kuullut aiemmin ennen vuotta 1999, jolloin olin eräällä luennolla ja tämä luennoitsija kertoi, että tämmöinen esiintymisjännitykseen, niin hän laittaa mielessään soimaan voimalaulunsa ja kuvittelee punaisen maton, jota pitkin hän astelee estradille ja hän kysyi meiltä, että no, tiedättekö te, mikä on teidän voimalaulu, ja me oltiin vähän ihmeissämme ja hän kertoi, että voimalaulu paljastuu seuraavalla tavalla. Ennen nukkumaan menoa kysytte itseltänne, mikä on minun voimalauluni. No, meitä rouvan kanssa nauratti. Seuraavana yönä heräsin, kun tämä seuraava biisi soi mielessäni, ja sehän on Texasin Summer Sun. Voi kiitos Anna ja kiitos Jomppe. Ihana kun kerkesitte meidän kanssa tänne turinoimaan. Ja taas meni asiat eteenpäin noin vaan. Joo, ei ihan turha vatuloja. Ja niin. Miksei voi vaan lähteä tekemään? En ole koskaan ymmärtänyt. Mutta nyt siirrymme tekstariterveiset osioon. Jo perinteikäs 3. kerta. Me ollaan oltu kovin huolissaan, kun tekstarit on ruvennut vähenemään. Että jos se nyt on siitä kiinni, että nimetön tekstiviesti vielä luetaan ääneen, että niitä ei enää laiteta, niin johan nyt. Mutta on tullut silti hyviä. On. Joo, otetaan ihan tämän kärkeen, koska tästä meidän Suomen vetovoimaisen liikenneympyrä on nostettu nyt tosi monessa mediassa esiin. Muun muassa tällä viikolla on ilmestynyt tuonne somen ihmeelliseen maailmaan se on TikTok. TikTok. Olisiko se ollut TikTok? No, joku Entisen alivaltiosihteerin tuuskaama video, jossa hän käy tutkimassa Kannuksen liikenneympyrän ja se on ihan hauska klippi, kannattaa käydä katsomassa. Mutta täällä oli Lestijoki uutisoi täällä kesäkuun alussa, että Kannustalon ympyrän valaisenpylväs nostettiin pystyyn. Ja mua naureskeltiin vain, kun täällä oli näitä hyviä kommentteja. Mikael Roiha ELY-keskuksesta oli antanut kommentteja, kun alueella on 60 kilometrin rajoitus. Jostain syystä kaikki kuskit eivät meinaa osaa kääntää rattia. Siis tämä oli alueen vastaava Mikael Roiha. Hän hämmästelee sitä, että pikkutalot ovat säilyneet kuin ihmeen kaupalla onnettomuuksista. Ja sitten myöskin tämä oli, joo, pitäisikö olla 50 nopeusrajoitusta ja kykevät kaiteet, kyselee Mikael Roiha ja vastaa itse, että janoisimmat kuskit menee läpi, vaikka mikä olisi. Niin koittakaa nyt hyvät ihmiset katsoa eteen, kun ajatte sillä autolla. Joo. Sitten on posi-palaute. Onko sulla siellä eka posi? Ei. Joo. On. Täällä on siis äärimmäisen positiivista. Niin kuin tuossa alussa puhuttiin, että meillä oli alkukuukaudesta kesäkuussa vaikka mitä. Kaikenlaista. Tapahtumien superviikonloppua ja tapahtumakesää. Se oli mahtava. Taiteiden yö ja saunaralli peräkkäisinä Joo. päivinä. Se oli onnistunut. Ja sitten pitää antaa kiitosta tuonne Lestijoki-lehteen. Suomalainen Kaisa kirjoitti hienon pääkirjoituksen silloin alkukesästä. Ihan nopeasti vaan otan täältä tällaisen
lainauksen. Liikunta tuottaa hyvää oloa, luonnon kauneus tuottaa hyvää oloa, musiikki tuottaa hyvää oloa ja sosiaaliset suhteet tuottavat hyvää oloa. Ja yhteistyö on näissä kaikissa tapahtumissa avainasemassa. Tapahtumissa ei olisi sisältöjä eikä tekijöitä ilman yrityksiä, yhdistyksiä, harrastajia, eikä niitä olisi mitään järkeä järjestää ilman tärkeintä yhteistyötahoja, kävijöitä. Et siitä iso kiitos alkukesän tapahtuman järjestäjille ja kävijöille. Et nyt on ollut ihan hyvin. Minusta on ollut mukavasti väkiä liikenteessä ja nyt viikonloppuna sitten tietysti on kesäpäivät, nyt on kauppapäivät jo menossa ja lauantaina kesäpäivät, niin toivottavasti on paljon väkeä. Ja sitten näihin varsinaisiin tekstareihin. Voi iso kiitos Taiteilijayön järjestäjille, oli ilo olla tapahtumassa. Ja täällä on siihen myöskin jatkoa. Jotkut menee sekaisin rock'n'roll-musiikista. Olihan ihkua, kun Menomonossa soitettiin progea. Kiitos Kamu. Ja sitten täällä on lisää posia. Kiitos lauantain retkelle päivästä Kaannuksen kaupungin ja Lestiojen ladun aktiivisille ihmisille. Oli hyvin järjestetty ja mukava retki. Aivan yllättävän poseja on. Sitten on nuorisolle kiitosta. Oli muuten fiksuja poikia Pump Track radalla Kannuksessa. Linus, Lauri ja Oliver. Ottivat hienosti huomioon radalla 6- ja 3-vuotiasta. Varoivat, väistivät ja auttoivat pienempiä. Rehtejä nuorten miesten alkuja. Kivaa kesää pojille. Kyllä se näin on, että nuoriso on nykypäivänä paljon fiksumpaa ja osaa käyttäytyä paremmin kuin me aikanaan. Se on mut ihan tosi. Ja vielä yksi posi. Huomio S-Market ja Milla. Kiitos erittäin ystävällisestä asiakaspalvelusta. Otat ilolla vastaan ja kyselet kuulumisia kaiken ikäisiltä. Nuorisokin tykkää ja annat hyvää esimerkkiä. Ruusu sinulle. Hyvä Milla. Hyvä Milla. Uhu. Sitten on muutamia tämmöisiä viestejä, niin kuin aina kuuluu olla, mutta toki me tänään taidettiin löytää syy tähän seuraavaan. Eli tekstiviesti kuuluu, Laitalan postinumero on 69310. Ja näytti olevan, että jossakin lehdessä se oli virheellisesti kirjoitettu, niin se on tänne oikaistu. Joo, se on aiheellista. Jos lehdessä huomaa virheen, niin se ehdottomasti kannattaa oikaista tuolla tekstaripalstan kautta. Sitten tämmöinen mystinen lähiaikoina ei ole vielä tapahtunut. Näin on. Niin, mutta se on ihan totta. Se on täysin vastaan. Joo. Sitten siirrytään tekstaripalstalla tänne vinkkiosioon. Huomio. Jos on liljankuoriaisia ongelma liljapenkissä, murskaa valkosipulia niin, että piisaa ja laita liljojen mullan päälle. Voi myös laittaa kynsiä, siis valkosipulin kynsiä, ihan mullan alle. Toista joka kevät, liljat kiittää. Kiitos vinkistä. Toimituksen tuossa puolesta. olisi tuo niin, että piisaa. Se on niin, jotenkin piisaa. Tosi semmoinen kannuslainen sana. Niin, että piisaa. Eikö se ole ihan normaalia suomea? Onko se? Se on ihan kirjakieltä. Niin on se ainakin meidän mielestä ihan normaalia sitten, mä olin tässä tietämättä. Yritin omia kannukseen normaaliksi. Voidaan me se omia kannukseen. Ei, kyllä sen niinkin voi tehdä. Sitten on ollut pakko ottaa, täällä on tämmöinen puhelinpalsta ollut siihen aikaan, kun ei ole ollut vielä tekstiviestejä. Ja nyt Lestiokin-lehti tätä vanhaa puhelinpalsta, eli soittoja, mitä on tullut 30 vuotta sitten. 30 vuotta sitten. Ja tähän nyt alustuksena se, että kun on tätä Villi Pohjola-teemaa, mistä tämä koko Kyläradiokin sai alkuunsa. Mutta se kuuluu näin. Apua hirvimiehet. Kannuslainen naislenkkeilijä pyysi hirvimiehiä siivoamaan hirven nahat ja pääkallot pois hirvikämpän pihalta. Olin lenkillä ja haju ja lemu oli kamala. Korjatkaa hyvänen aika sotkunne pois. Viime vuonna oli muuten sama juttu, huomautti soittaja. Olisi herkullista, kun olisi vielä niin soittopalaute. Edelleen mä oon sitä mieltä, että joku kerta otetaan sellainen live-radio, mihinkä saa soittaa suoraan lähetykseen. Pitää vaan teknisesti selvittää, miten se käytännössä tehtäisiin. Tällä hetkellä voit sätätä, siellä on niin. Chattikanava auki. Chatti on auki. Chatti on auki. Joo. Joo. Ja nyt sitten toinen ajankohtainen viesti, mikä liittyy tuohon torilla meneillä olevaan remonttiin, jossa meidän keskustori ja Jokiranta saa uuden uljaan
muodon. Niin täällä on 30 vuotta sitten naisihminen soitteli ja käski kiittää Kannuksen kaupunkia kauniista torialueesta ja rantapuistosta ja vielä suihkusta sekä joessa että torilla. Hänen mielestä siellä kelpaa nyt kävellä ja viivähtää. Samalla hän kehotti kannuslaisia käyttämään rantapuistoa kävelypaikkanaan, jotteivät ne tietyt rellestäjät siellä viihdy. Niin, tää oli hyvä huomio. Kaikki tietää rellestäjät. Niin, joo. Mutta tässä on varmaan kaikessa lyhyesyössä tämän kertaisen tekstiviestipalstan sato. Odotamme äärimmäisen isolla mielenkiinnolla heinäkuun tekstareita. Niitä sais laittaa mielinmäärin, jotta saadaan hyvää materiaalia seuraavaan Kyläratioon. Ja sitä palautetta. Pistäkää palautetta joko sinne tekstaripalstan kautta tai sitten postikortilla osoitteeseen Kyläradio, Asematie 1, 69100 Kannus. Ja sitten seuraavaksi siirrymme vielä yhden biisin kautta kohti lopetushuipennusta. Seuraava yhtye on paikkakunnan oma Helmi, Second Flash. Täältä laitetaan mikki päälle. Jomppe, sulla oli asiaa. Kyllä, Eskolan kesäteatteri. Tiistaina Grand Opening eli ensi-ilta. Silloin pakettiratkaisun salat paljastuvat. Tervetuloa! Ja näytöksiä oli 13 Kyllä. 3 viikon aikana. Mä tässä tulkittin täältä Lestijoki Visit Kannus-sivulta löytyy myös visitkannus.vif. kaikki siellä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11 kappaletta. Tiistaisin, torstaisin, sunnuntaisin. Ja sitten on vielä yhdet perjantai ja lauantaikin siellä Joo. väleissä. Jossakin ja 2-3 päivää on 2 näytöstä päivässä. Että semmoinen paketti on luvassa. Joo. Sinne Se pitää kyllä käydä katsomassa. Aivan ehdottomasti. Viikon päästä lauantaina kahviksessa Paapelin nulikat. Joo. Ei mennä vielä Paapelin nulikoihin. Ei vielä. Jompa, Maltetaan. Joo. Legendaarinen Paapelin nulikat. Sitten tässä kohtaa jo pitää nostaa elokuussa se näiden kaikkien muiden mahtavien tapahtumien lisäksi, niin totta kai siellä puolen kuun jälkeen on Ollikkala-messut. Mikko Ollikkala täyttää tänä vuonna 100 vuotta. Mikä on Suomen vetovoimaisin maaseutualan oppilaitos, kyllä. eikö näin? Jo, oliko 3. vuosi. Eli se, että pitkät perinteet, hienosti kehitetty touhua siellä Ollikkalassa ja nyt sitten uljaat Ollikkala-messut elokuun 22. ja 23. päivä elokuuta. Ja siellä taidetaan olla mekin. Viimeksi oli 10 000 kävijää. Sitten Nivalassa vastaava messu oli 12 000. Että kyllä tietysti olisi kiva, jos 14 000. niin, että jotenkin jos Nivala voi nokittaa, niin ainahan se parempi. Terkkuja Nivalaan. Kaikella rakkaudella. Olette ihania. Pikkukisa on aina hyvä. Joo. Sittenhän meillä on nyt kun tuo Iltatori startattiin eilen, oli hyvin väkiä liikenteessä, niin tästä eteenpäin sitten joka toinen torstai meillä on Iltatori, joka tarkoittaa, että sen musiikin lisäksi on ripakopallinen myyjiä, paikallisia palveluita, paikallisia tuottajia, paikallista leipureita, kaikkia mahdollista, käykää ihmeessä. Joka torstai, se on helppo muistaa, joka torstai-iltana on aina live-musiikkia. Aapa on auki, kahvilasta saa oikeasti tosi hyvää se pullat ja nämäkin kaikki löytyy Visit Kannus-sivulta. Joo, täällä on kuule, ensi viikolla on Hannu Luostari ja sitten on KR seuraavana ja sitten tulee Duo Me. Sitten on Caroline ja sitten on Jukka ja Palmut ja vielä elokuussa Duo Kimple. Kyllä, kaikenlaista kaikille. Mutta nyt sitten, me olemme saaneet postikortin. Täällä se näkyy toivottavasti. Voin vähän kuvailla. Tässä lukee, että tästä tulee hyvä päivä. Ja siinä on kukko ja kana.
orrella kukolla on kahvimuki. Ja täällä lukee: ihan parasta kuunneltavaa, irrottaa foliohattu päästä ja löysyttää pipo. Sydän, TV Anne. Nyt Anne. Kiitos Anne, Kiitos, kuka Anne. sitten oletkin. Kiitos Anne. Nyt me täältä toimituksesta pyydetään ystävällisesti, että Anne voisi ilmiantaa itsensä. Me tunnetaan monta Annea. Kuka Anne sinä olet näistä Anneista? Tai jos ei tunneta, niin ilmianna silti itsesi, koska olet ensimmäinen postikortin lähettäjä ja sinulle kuuluu tuotepalkinto. Ja nyt tässä samalla sanottakoon ja lanseerataan oikein virallisesti, että tästä eteenpäin nyt sitten tulemme arpomaan kaikkien postikortin lähettäneiden kesken tuotepalkinnon. Nämä tuoteideointi on vielä kesken, mutta eikä ne selviä. Mutta siinä oli mun mielestä hyvä huomio lounaalla kaupunginjohtaja Jussi Niinistö totesi, että sitä voisi ehkä mainostaa, että sen saa tosiaan käydä puottamassa tuohon kaupungin talo info Jarille, ettei ole pakko ostaa sitä postikorttia. Eikö mikä tämä on? Merkki. Niin, postimerkki. Merkki. Niin säästää. Niin. Että voi kulkeissaan. Selvää säästyvää. Tuleeko maininta? Maininta. Mistä sä haluat maininta? Maininta, että Sano vain. hän malttamattomana haluaa maininnan siitä, että jos edellisen lähetyksen missasit, niin ei hätää, että paitsi se äänitteenä löytyy sieltä meidän radion sivulta, niin nyt se on kohta tarjolla myös videona, eli linkki tulee jonnekin, eikö Joo. niin? Vai paljastinko mä nyt ihan väärällä tavalla tämän? Mainitsinko väärin? Paljastettakoon nyt tässä kohtaa, että olemme luoneet myöskin YouTube-kanavan. Historiallista myöskin. Se tänne YouTube-kanavalle tullaan nyt sitten tulevaisuudessa lisäämään tämä Jomppen luoma videoaineisto, jossa näkee myöskin sen, että miltä me näytetään. Ihanaa, Miksi? tosi kivaa. Niin joo, täällä on Jomppe idea ja kumpikaan ei vaan osannut sanoa. Ei. Kuten tavallisesti. Eli tulevaisuudessa näistä lähetyksistä löytyy se tämä kuunnelma, joka löytyy sieltä kyläradio.wif alta. Ja YouTube-kanavalta Kyläradio Kannus löytyy kaikki nämä lähetykset sitten, mistä löytyy tämä näköradiotallenne. Sitten oli vähän semmoinen meininki, että ensi kerralla oltaisiin Mäkiraonmäellä tekemässä lähetystä, eli Kannuksen vanhassa kaupungissa. Toki meillä on muistettu kysyä vielä siltä Mäkiraonmäeltä, että saako sinne tulla. Ei, mutta helpompi on saada anteeksi, kun lupaan. Niin. Eli heinäkuun lopussa viimeinen päivä, todennäköisesti. Ainakin jostakin päin Se saattaa Mäkiraonmäkeä. olla kello 14 tai 15 ja tunnin lähetys kestää tunti 10 minuuttia. Noin, kyllä. Hei, oikein hyvää heinäkuuta. Niille, jotka lomailevat, niin oikein hyvää lomaa. Niille, jotka ovat töissä, niin oikein hyviä työviikkoja. Nähdään kylillä. Nähdään kylillä. Kyllä. Jomppe, hyvää kesää ja Paapelin nulikoitten myötä sanomme hyvää Viikonloppua. niin 4:30 yrittäjä after work. Kahvipari. Kahvikseen. Hyvää viikonloppua kaikille.